No tää on jokainen mitä minä olen kuullut, niin se on Puhinkosken mylly. Mylly, missä on aikoinaan jauhettu viljaa ja sit siinä on niinku Sanna, että minun aikaa sit, niin siinä on sit sahattu lautoja ja veellä pyöritetty sirkkeliä. Ja kaikki pyöri vesivoimalla. Uskaltaako tänne enää mennä? Onko tää silta miten laho? Siinä on se iso generaattori, mistä ne purki. Katon noin kaikki käämit tuolta Kyllä siinä varmasti monta kymmentä kiloa noin isossa niin kuparia. No meillä on oma generaattori tossa ja vesi pyöritti generaattoria ja omat sähköt. Ja sillä sähköllä pyöri noin verstaan koneet. Se oli ihan normaali 240 sähkö ja se oli aina päivät tai iltasilla aina ja sitten iltasilla joskus kun nukkumaan käytiin, niin turbiini pantiin kiinni ja sen jälkeen ei ollut sähköä. Että sitä ei pyöritetty yötä päivää. Isähän aikoinaan taas niin kaikki noi, mitä siihen on niin tehty, niin sehän teki niitä. Sorvas akselit ja sorvas
noi pyörät ja kaikki noi transportti tuossa, mikä veti puun tuolta ulokova tuohon kun sahas ja se siis rakensi kaikki itse. Siinä on mistä jauhot Jyvätmän läpite ja tuolta alalta ne tuli sit jauhona. Jauhona tulvatte pois. No sitten siinä jälkeenpäinhän siihen sit tuli toi verstas, missä tehtiin ikkunoita ja ovia. Siellä on sit Jyrsin koneet ja tapituskoneet, Sanna, mitkä sähköllä pyöri. Joka talossahan täällä siihen aikaan oli silloin niin lehmä 2 ja sika ja että sehän on sitä maataloutta ja sitten kaikkia muuta. Traktori oli hirviän aikaiseen, mutta niin kuin Halmenniemelläkään, niin monellakaan pienemmällä talolla ei ollut traktori. Kyllähän tässä on viljelystä ollut paljon mitään, kun nuo pienet pellot ja sitten tuossa tien toisella puolella tuossa mitä on, Sanna, ja sekin on aina yleensä niin märkää, että se on hirviän vaikea mitä tehdä. Mutta hirviän kauan oli, että itse kirnuttiin voi. Se oli hirviän pitkään ennen kuin ne rupesi laittamaan meijeriin sitä, niin siitä tuli sitä aina piimät ja kirnupiimä ja että voit kirnuttiin itse. Niin siinä ei oikeastaan Sanna, ja no sitten sikaolo Sanna, että mikä talveksi nurite aina, niin että loppujen lopuksi se leivät aina Sanna jatkuvasti itse leipovatte. Niin se oli hirviän pien määrä, sit, mitä tarvittiin niinku ostaa muualta. Tässähän käy hirviän paljon porukkaa niin kuin ympäriltä noista taloista niin uimassa. Tuosta laiturilta niin sanoi, että sitähän hyvä, ettei 10 kertaa päivässä uitu, kun aina tuli tuttu, että lähdetään uimaan, no sitähän uitiin jokaisen kanssa. Eihän ne milloinkaan kaikki yhtä aikaa käynyt, että veessä puljattiin Sannaa melkein niin kuin ihan silloin lapsena niin kaiket päivät. Mutta on se tietysti, että just vaarallista paikkahan tää on niin kuin Sannaa lapsille, mutta ei koskaan mitään käynyt. No, autorenkaassa oli hyvä tossa, niin se vei hirviän kovasti, kun se uitto ränni, niin siinähän virtasi siinä rännin matkalla kovasti, niin siihen autonrenkaaseen siihen reikään istumaan, niin se toi hirviällä kyyvillä tänne, mutta sitten täällä se sen verran kuollasi, että se heitti nurit ja aina sen renkaan, kun siinä tuli niinku aaltoja eri suunnasta. No siinä on 5000 kappaletta taimenia, kirjolohia. Otettiin niitä pieniä poikasia ja sitten tehtiin se ritilä tuohon sillan viereen, että ne ei pääse siitä menemään pois. Ja siinä syötettiin niitä joka päivä. Mutta sitten siinäkin, että kun se on niin matala, niin siinäkin, että jos veen lämpötila, mä muista paljon se oli, nousee siihen, niin niitä ei saanut syöttää ensin. Ja sitten kerranhan niitä jonkun verran kuoli silloin, että niitä loppui happi siinä veessä, että kun veet oli hirviä alalla ja ei pystynyt sitten, niin toi ihan hyvästi ja hapetti toi turbiini, kun se siinä tippuu ja kuohlaa se vesi. Mutta kun veet oli niin alalla, että sitäkään ei oikein voinut pyörittää silloin niin, ja hirviät helteet oli, niin siinä ei niitä muista yhtään, että paljon niitä meni, mutta ei niitä niin hirviän paljon. Ja olihan ne sitten jo lopussa, onko ne isommat ollut 1,5 kilosia. No rapujahan myö tosta niin ihan laiturin päästä, kun niitä on se laituri alla, kun siinä laiturin alle on ajettu kiviä, niin sehän on ravuille hyvä paikka, että ihan tosta otettiin sit ihan niitä ja sitten se meni Sannaa että niitä tuli niin hirviän paljon vissikaan niitä rapuja, että
Sitten ne oli pieniä. Ja sitten siinä tuli se, että onko luontoksi siinä pitää vai mikä sitten sanoo, että kun jotain tulee liikaa, niin sitten siihen tulee se rutto. Se tuli se rutto joka paikka. Ja eihän täällä ole vissikaan, onko täällä nyt rapuja oikein niin kuin missä. Ahventahan siitä tuli ja verkolla siitä saa aika hyvästä säynästä Yläkoskesta. Ja ne oli isoja, ne on se 2,5–3 kiloisia ne säynä. Määrättyä aikaa silloin keväällä, niin sai komeita säynäitä siitä. Oli siinä kyllä verkkojakin niin hirviästi, että jokainen laski toiseen eteen sinne tuonne Korpijärveen asti niitä. Mutta se on jännää, että vaikka siinä oli 4–5 verkot niin kun laskettu läpite, niin tästä lammin puolta sai kuitenkin niitä säynäitä. Jostain ne tuli läpi kuitenkin, että minä sanoin tuossa virrassa, että säynäsee mässien verkkoon, että se tulee sen alapaula alit. Se tulee niin kuin syrjällään sieltä, että tosta saa kaikista paraten lammin puolta. Ja haukia siinä on sitten Sanna. Niitähän siinä on. Onko ne joskus rysästä saanut 12 kiloisen hau? Että niitä siinä pyöri jatkuvasti kyllä. Mutta sehän missä on pien takalaa, niin siellä asuu se hauki. Kun tuolta lähdetään tulemaan Saimaalta, niin tämähän on tosiaan latvavesi tää. Että sieltä yhteys on Ja tämähän on, no nyt näistä on vähän vaikeaa mennä Sanna, mutta tämähän olisi hyvä kanoottireitti. Sannaa lähtiä täältä ja mennä Saimaaseen. Tämän koskien kohdalla joutuu nyt, mutta ennen niin samoin uittoränniä myöten niin pystyi veneellä laskemaan kanssa. Ei tarvinnut venettä vetää, että se kun pyyhkäs alas, että hujahti. Että aika paljon on tosiaan kuvaajia, mitkä on tullut heti juttusille ja sanoo, että kuvannut. Ja on tosiaan, että niin kuin talvellakin silloin kun sataa lunta ja muuta, niin hirviän paljon käy kuvaajia kuvaamassa. Ja kyllähän tietysti määrättyä aikaa, niin saadaan sitä komeita kuvia. Ja aurinko vielä sopivasti ja just paistaa Sanna, että niin kuin just tuosta järven päältä. Ja että kyllä sen hienoja kuvia saa. Yhteen aikaan niin varkaita tässä käy aika paljon. Kun auto oli monta kertaa tossa, niin toppasin ja kävin katsomassa aina. Niin, ja se purki sirkkeli seinää yksi päivä siinä. Lautoja otti vasaran kanssa pois, niin minä sanoin, että nyt kun lähet, niin kerkiät vielä. Sehän purki tuon seinän tosta niin koko matkan tuohon sahajauho transporttiin asti ja aitastahan se vei laipiolauvat ja sehän oli yhtä aikaa tässä koko ajan. Tossakin, että kun menee se ränni, tuossa menee tuonne turbiinin sisään, niin siinäkin oli vaan ne parrit, niin niitä me aina juoksenneltiin aina ylitä. Ja sitten kun se oli pyörimässä niin sanoi, että siinähän virtaa aika kovasti ja tuonne turbiiniin, niin sanoi, että jos siinä puonnut olisi, niin siinä olisi paljon vaihtoehtoja ollut, se olisi ollut siellä.
Mutta ei jotenkin siihen ole tottunut niin kaikkea, että siinä ei yhtään niinku epäröinyt sanoa, että mitä sitä juoksentel tuossa, että tietysti jos se olisi vähänkin pelännyt ja epäröinyt, niin ei olisi pystynyt juoksemaakaan sellainen. Savonlinnasta tultiin lentopallopelistä. Silloin tultiin ja siinä sitten mentiin vaan katsomaan sitä Imatran koskia. Niin ei siinä niin kuin sanot, niin kuin ajatellut yhtään mitään, että se kun minä hyppäsin siihen kaiteelle ja läksin kävelemään vaan pitkin kaietta siitä, niin Pertti kääntyi ympäri. Pertti vainaa ja ei se kattonut, kun minä kävelin päästä päähän. Osa käy selkää se, kun minä läksin kävelemään. Mutta ei siinä ollutkaan minkäänlaista, että se kun siinä meni ja hyppäsi toisessa päässä alas. Minä asuin Seijan kanssa, Eukon kanssa asuin tuossa yläkerrassa. Asuin 2 vuotta. En tiedä, miten ne paperit sekaisin sai. Myöhä tässä muuten oltaisiin asuttu. No, se on että selvittääkö tätä kuka mitä. Että kun se siihen meni, että iso viha-aikaa pitäisi tehdä se jako, että kuka mitäkin omistaa. Ja eikä tässä UPM ole tietysti suuri omistaja. Että vai onko se sitten sanna, että tämä nyt jäi sitten tämän näköiseksi, että ei selvitä kuka.